Joo, tosiaan ainoa kundi, joka pysyy aina vakiona. Älä jumala, me oli muuten läheltä muuten lipata. Apua! Lähellä se on muuten vieläkin. Nyt iisti. Tätä voi tehdä vielä vittu paljon dramaattisempia. Tee kaikki hitaasti, silloin se toimii. Kerro. Mut itse asiassa muuten aika hyvin pelastit aika kinkkisen tilanteen. Mä olin varma, että sä oot jonkassa. Etkä kuvan. Hyvä. Menee paraikaakin vitun mamma. Haluatko nähdä? Joo. Joo, laitetaan pois.